Tervetuloa Kadonneen Raamatun metsästäjät-ohjelmasarjaan. Tässä 10-osaisessa sarjassa meillä tulee aiheena olemaan eskatologia, eli lopun aikojen tulkinta. Minun nimeni on Marko Mesiäislehto ja täällä studiossa kanssani on pastori, kirjailija Jyrki Isohella. Tervetuloa Jyrki. Kiitos. Tosiaan meillä on aiheena eskatologia, eli sanoma lopun ajoista. Ihan lyhyesti tähän kärkeen, mitä tarkoittaa Raamatun lopun ajat? Se on aika laajakin kysymys. Lopun ajoilla tarkoitetaan oikeastaan sitä aikaa, jolloin ihmiskunnan viimeiset hetket on käsillä. Eli Raamattu puhuu hyvin laajasti tästä alueesta, jolloin lähestytään niitä hetkiä, jolloin Jeesus tulee takaisin maan päälle. Eli sitä edeltävät ajat on lopun aikoja. Me tulemme tosiaan käsittelemään tätä lopun ajan sanomaa tässä 10-osaisessa sarjassa, mutta ennen kuin menemme noihin yksityiskohtiin, niin haluan tässä mainita, olet kirjoittanut, Jyrki, tällaisen kirjan Viimeisten päivien sanoma. Hieman olemme keskustelleet taustoista, käyty tutkimusaineistoon yli 2 vuotta tutkimusta teit aiheesta ja tässä on yli 200 lähdeteosta, eikö näin? Kyllä, 230 reilusti. Mikä on semmoinen päällimmäinen tunne, kun Viimeisten päivien sanoma, yli 500-sivuinen teos on kirjoitettu, niin mitä jäi päällimmäisenä mieleen? No, tämä tutkimusprojekti oli minulle itselleni aika iso yllätys, koska olen opettanut eskatologiasta 10 vuodet eri seurakunnissa ja päätin sitten lähteä ikään kuin tyhjältä pöydältä ja ruveta tutkimaan tätä aihetta uudelleen. Ja huomasin, voisi sanoa ihmetyksekseni, että useista kohdista en olekaan samaa mieltä, kun Raamattua tutkin, mitä tähän mennessä on itse omaksunut muiden opettajien opetuksesta. Tämä lopun aikojen opetus on varsin monimuotoista ja varmaan siinä auttaa, että pitää sydämen avoinna ja pyrkii mahdollisimman objektiiviseen tulkintaan ja sitä kautta sitten saamaan sen viestin, mitä Raamattu aidosti välittää. Tämän ensimmäisen osan varsinainen otsikko on, miten lopun aikoja koskevia kirjoituksia tulee tulkita, eikö vain? Kyllä. Me menemme kohta tuohon Raamatun tulkintaan, mutta ennen kuin menemme siihen, niin muutaman päivän vanha otsikko mediasta. Venäjän tuhoisa ideologia alkaa hahmottua. 3. Roomalla on taas messiaanen tehtävä. Historian hämärästä on kaivettu esille vanha idea valitusta kansasta, jolla on maailmassa erityinen tehtävä. Mitäs mieltä, Jyrki, olet tästä? Me olemme tottuneet kristittyinä kuulemaan, että Israel on se valittu kansa. Nyt tässä uutisessa puhutaan Venäjästä valittuna kansana. Mitä ajatuksia tämä herättää? Useampi kansa on nähnyt itsensä tässä samassa roolissa, mutta meidän täytyy tukeutua kaikessa siihen, mitä Raamattu meille opettaa näistä alueista. Eli tullaan kuulemaan ja näkemään varmaan hyvin paljonkin tämmöisiä vastaavia esityksiä, mitä Venäjä on tällä hetkellä tuonut esiin. Eli halutaan nähdä itsensä semmoisessa roolissa, mikä ei kuitenkaan todellisuudessa tule toteutumaan. Eli kaikessa meidän täytyy pitäytyä siihen Jumalan sanan pohjalle. Me varmasti palaamme noihin eri maiden merkitykseen tässä 10 osan aikana. Tiedänkin sen, että palaamme näihin ja eri maiden rooliin ja mitä Raamattu niistä ennustaa. Me tutkimme näitä, mutta mennäänpä sitten meidän tämän ensimmäisen osan varsinaiseen aiheeseen, joka on siis Raamatun tulkinta ja nimenomaan lopun aikojen näkökulmasta. Mutta ennen kuin menemme nyt sitten niihin lopun ajan yksityiskohtiin, niin ihan kysymys tähän. Usein kuullaan sanottava, että Raamattua ei saisi tulkita, sitä vaan pitää lukea. Mitä tämä väite pitää sisällä ja mitä se sinulle, Jyrki, tarkoittaa? Aika useinkin monella on sellainen näkemys, että Raamattu on niin yksiselkoinen kirja, että sieltä vaan poimitaan se teksti ja jokainen voi lukea sen ja tulla samaan lopputulokseen, mutta näinhän ei kuitenkaan ole, vaan on olemassa tiettyjä tulkintaperiaatteita, joita meidän olisi pakko noudattaa. Ja kun me luetaan Raamattua, niin jokainen meistä tulkitsee sitä Raamattua, että me tehdään tulkintoja sitä lukemastamme tekstistä sen perusteella, miten me tulkitaan eri sanojen ja lauseiden merkityksiä.
Ja meidän oma kokemushistoria vaikuttaa siihen, se Raamatun opetus, jota me ollaan aiemmin saatu, vaikuttaa siihen ja miten me tulkitaan se, miten me kuullaan se teksti tai luetaan se teksti. Esimerkiksi voitaisiin ottaa vaikka jouluevankeliumi. Nyt tätä ohjelmaa tehdessä joulu on aika lähellä. Matteuksen 2. luvussa kerrotaan siitä, miten viisaat tietäjät tuli itäisiltä mailta sinne Betlehemiin ja Israeliin. Siinä on hyvä paikka tutkia, että miten me tulkitaan. Me kuullaan mielessämme semmoisia tiettyjä asioita, mitä meille on opetettu tästä alueesta. Esimerkiksi, keitä oli nämä tietäjät? Siitä voi löytää monenlaisia tulkintoja. Joku on määritellyt, montako näitä henkilöitä oli, vaikka Raamattu ei kerro sitä. Heille on annettu nimet, jopa heidän etninen taustansa on jossain yhteisössä määritelty. No, mistä he tuli? Mitä tarkoittaa itäisiltä mailta, missä tässä puhutaan? No, mikä se oli se vuoden aika, jolloin he tuli Israeliin? No, mistä Betlehemistä oli kyse? Israelissa on muitakin kuin Jerusalemin lähellä oleva Betlehem ja niin edespäin. Minkä ikäinen Jeesuslapsi oli, kun nämä tietäjät tuli? Ja minne he lopulta saapui? Tuliko he seimen ääreen vai minne he saapui? Eli tästä pienestä esimerkistä me huomataan, että meillä jokaisella voi olla aika paljon erilaisia tulkintoja. Ihan parista Raamatun jakeestakin voi löytää lukemattomia eri tulkintoja. Aivan. No, mainitsit tuossa näistä tulkintaperiaatteista ajatuksen, niin miksi juuri lopun aikoihin liittyvä tulkinta on erityisen tärkeää mielestäsi? Lopun ajat on hyvin tärkeä osa-alue Raamatussa ja itse asiassa läpi koko Raamatun käsitellään lopun aikoja. Se on hyvin tärkeä osa-alue ihan Raamatun alkulehdiltä sinne loppuun saakka tämä alue tulee esille. Ja jos me mennään harhaan näissä tulkinnoissa, se vaikuttaa oikeastaan meidän moniin muihin osa-alueisiin ja näkemyksiin niin kuin Raamatusta. Niin, Raamatun tulkinta ajatellen. Jeesus sanoi itsestään, että hän on ovi. Niin mitä ajattelet tällaisesta? Miten meidän tulee tulkita Jeesuksen viestiä? Joo, siinäkin voitaisiin tehdä monia eri tulkintoja. Minkälainen ovi hän on? Mitä tällä ovella yleensä tarkoitetaan? Miksi Jeesus puhuu itsestänsä ovena? Ja tietenkin oven tehtävä on johtaa jonnekin. Ovi voi olla estämässä jotakin, mutta se voi olla myöskin avattuna johtaa meitä jonnekin eteenpäin. Tämäkin on sellainen alue, josta voidaan luoda vaikka minkälaisia osa-alueita ja tulkintoja. Tarkoitatko, Jyrki, sitä, että kulttuuri, meidän kasvuympäristö, meidän kokemusmaailma, nämä kaikki kuitenkin vaikuttavat siihen meidän tulkintaan? Ehdottomasti. Ja nyt sitten sanotaan näin, että erityisesti kun puhutaan lopunajoista, niin meidän tulisi tulkita, jos sanotaan hieman hienosti, niin sieltä temppelivuodelta käsin. Niin mitäs tämä tarkoittaa? Kyllä. Kun lopunaikoja koskevia opetuksia kuuntelee ja lukee, niin niissä erityisesti usein tulee nimenomaan se ongelma eteen, että tulkitsija tulkitsee sitä tekstiä omasta kulttuuristaan käsin. Amerikkalaiset esimerkiksi Amerikasta käsin, he voivat nähdä kaikki Raamatun ennustukset omasta kontekstistaan, eli ajattelevat, että Jeesus puhui ja Raamattu puhui nimenomaan amerikkalaisille. Ja suomalaiset voi tulkita Raamatun ennustuksia Suomesta käsin, ja siitä syystä se teksti voi saada jopa huvittaviakin selitysmuotoja joskus. No nyt kun menemme tuohon ajatukseen lopunajoista ja vielä sana eskatologia, joka tarkoittaa siis viimeinen, äärimmäinen, niin se esiintyy Raamatussa useasti ja lukuisia kertoja. Ja silloin on mainittu, että se on erityisesti oppi maailmanhistorian viimeisistä tapahtumista. Niin tähän lopunajan tulkintaan liittyy sitten tällainen kirjallisuuslajityyppi erityisesti. Mitä voit todeta niin kuin lopunajan kirjallisuuden lajin tulkintatavoista? Joo, lopunajossa oikeastaan niin voitaisiin sanoa näin, että Raamattuhan sisältää monenlaista kirjallisuuslajia. Siellä on viisauskirjallisuutta, sananlaskut esimerkiksi. Siellä on ennustuksia, eli profetioita, niin kuin me kutsutaan, runoutta. Psalmit muun muassa sisältää sananlaskuja. Raamatussa on myöskin liioittelua, hyperbolaa aika paljon.
Siellä on vertauksia, kertomuksia, historian kirjoitusta, lakitekstiä myöskin. Ja siellä löytyy liittosopimuksia, esimerkiksi mitä Jumala on tehnyt joidenkin yksilöiden kanssa tai esimerkiksi Israelin kansan kanssa. Ja kaikkia näitä pitää tulkita omalla tavallansa. Mutta me ei kuitenkaan voida ajatella näin, että kaikessa Raamatun tekstissä on liioittelua tai kaikki on pelkkää vertausta. Ja siitä syystä meidän pitää tietää, mistä kirjallisuuden lajista milloinkin on kyse, miten juuri tätä kirjallisuuden lajia tulee tulkita. Raamatussa on hyvin paljon näitä lopun aikoja koskevia ennustuksia ja niitä kutsutaan nimellä eskatologia, niin kuin tämän kirjankin nimi on eskatos, viimeisten päivien sanoma. Sillä on perinteisesti tarkoitettu oppia niin kuin maailman historian viimeisistä tapahtumista, eli Jumalan työn loppuun saattamisesta täällä maailmassa. Eskatologian aihepiiriin kuuluu aika monia osa-alueita. Esimerkiksi se käsittelee kuoleman jälkeistä elämää, Kristuksen paluuta takaisin maan päälle, iankaikkista elämää sitten kerran ja Jumalan suunnitelman loppuun saattamista yleensä. Niin, kun muistamme siellä apostolien teoissa 2. luvussa mainitaan viimeisten päivien tapahtumista. Ja siellä Pietari ottaa esille tämän Pyhän Hengen vuodatuksen ja sanotaan näin, että ja on tapahtuva viimeisinä päivinä. Kyllä. Vielä, jos Jyrki lyhyesti kerrot oikeastaan, mitä Raamattu kertoo, milloin viimeiset päivät ovat käsillä? Joo, Raamatussa on tähänkin aiheeseen liittyy aika monta tekstiä voitaisiin löytää. Tässä Pietari siteeraa helluntaipäivän puheessaan siellä Jerusalemissa sekä Jesajan, Hesekielin että Joelin kirjoja, joissa käsitellään näitä viimeisten aikojen tapahtumia. Jos katsotaan Jesajan kirjan sieltä luku 44 ja jakeesta 3, niin siellä Jesaja kirjoittaa näin. Sillä minä vuodatan vedet janoavaisen päälle ja virrat kuivan maan päälle. Minä vuodatan henkeni sinun siemenesi päälle ja siunaukseni sinun vesojesi päälle. Pietari lainasi tätä Raamatun tekstiä. Hän lainasi myöskin Hesekielin kirjan 36 lukua ja sieltä jakeesta 26 eteenpäin. 36 ja 26. Minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen minä annan teidän sisimpäänne. Minä poistan teidän ruumiistanne kivisydämen ja annan teille lihasydämen. Henkeni minä annan teidän sisimpäänne ja vaikutan sen, että te vaellatte minun käskyjeni mukaan, noudatatte minun oikeuksiani ja pidätte ne. Niin te saatte asua maassa, jonka minä annoin teidän isillenne. Tämä oli toinen alue, joka liittyy tähän Pietarin ennustukseen. Hän käsitteli myöskin Joelin kirjan 2. lukua, jossa sanotaan, näiden jälkeen minä olen vuodattavana henkeni kaiken lihan päälle ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, vanhuksenne unia uneksuvat, nuorukaisenne näkyy ja näkevät ja näin edespäin. Eli tämä Pietarin puhe siellä Jerusalemissa koostui Vanhan testamentin ennustuksista ja hän ymmärsi, että tämä aika, jossa nyt eletään, on jo lopun aikoja. Eli silloin jo oli nämä viimeiset päivät alkaneet, niin kun seurakuntaa oltiin perustamassa vasta tuossa vaiheessa. Voidaan siis todeta Raamatun tekstin pohjalta, että viimeiset päivät ovat alkaneet siitä, kun Jeesus astui taivaaseen. Joo, voitaisiin sanoa ennemminkin sitä. Jos ajatellaan ensimmäistä Pietarin kirjettä 1 ja 20, niin Pietari sanoo siellä, puhuu Jeesuksesta, hänen, joka vasta viimeisinä aikoina on ilmoitettu teitä varten. Ja ensimmäisessä Johanneksen kirjas 2. luku, apostoli Johannes vakuuttaa, että ne asiat, mitä hänen aikanaan elettiin, Johanneksen aikana, ne jo liittyi viimeisiin aikoihin. Hän sanoi, että lapsukaiset, nyt on viimeinen aika. Silloin noin 90 jälkeen Kristuksen suurin piirtein. Ja myöskin hebrealaiskirjeen kirjoittaja sanoi, että Jumala oli puhunut aiemmin profeettojen kautta, mutta näinä viimeisinä päivinä pojan kautta. Eli jo silloin kun Jeesus toimi
maan päällä, niin sitä jo lasketaan, se jo lasketaan kuuluvaksi niin kuin viimeisiin päiviin ja lopun aikoihinkin. Myöskin Markuksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa, kun siellä kerrotaan sitten Golgatan työstä, niin siellä kerrotaan, että siinä viimeistään se alkoi, kun Jeesus meni Golgatalle, mutta käytännössä lopun ajat ja viimeiset päivät alkoi silloin, kun Jeesus tuli maan päälle, aloitti sen oman tehtävänsä täällä. Tämä on tärkeää tietenkin huomata, koska voisin väittää, että meille 2000-luvun kristityille, niin meillä mielikuva on ehkä lopun ajoista sen kaltainen, että meille tulee ensimmäisenä mieleen ilmestyskirja ja kenties siihen liittyvät ajatukset ja jopa kauhukuvat ja tällaiset asiat. Mutta, ja ilmestyskirjaa ajatellen, niin jos vielä palataan tulkintaan, niin usein puhutaan tästä kirjaimellisesta ja symbolista tulkinnasta. Voisi itse olla sitä joskus sanoa, että se on kuin jana, toisessa päässä on äärimmäinen kirjaimellinen tulkinta ja toisessa päässä on sitten symbolinen tulkinta. Ja nyt varmasti yksi haaste juuri, jos esimerkiksi ajattelemme ilmestyskirjaa, on tämä, että kuinka tulkita sitten sitä sanomaa ja kuinka kytkeä Raamatun koko punainen lanka yhteen, ja sitä tulemme tässä käsittelemään näiden jaksojen aikana. Kyllä vain. Mutta sitten ajattelee vielä eskatologiaa, niin siihen liittyy myös muita teologian osa-alueita, niin oppi pelastuksesta, seurakunnasta, näin poispäin. Niin mitä ajattelet siitä väitteestä, että on sanottu, että eskatologia voi olla jopa perustana kaikille muille teologian pääsuuntauksille tai oppiaineille? Ja näin jotkut ajattelee nimenomaan, että oikeastaan kaikkeen sisältyy eskatologiaa ja voisi sanoa, että siinä on kaksi tällaista ääripäätä. Karl Barth kirjoittaa tästä ajatuksesta nimenomaan, että koko teologia on eskatologiaa ja mun mielestä se on aika voimakas yleistys kuitenkin. Teologiaan liittyy toki monia osa-alueita, runoutta ja historiaa ja näin poispäin, mutta kaikessa niissä ei kuitenkaan puhuta eskatologiasta, lopunajoista, ei myöskään näissä liittosopimuksissa ja näin poispäin. Eriksson määrittelee eskatologian piiristä oikeastaan kaksi semmoista ääripäätä, joista toista hän kutsuu nimellä eskatomania, eli sen mukaan eskatologiaa nähdään ihan niin kuin jokaisen pensaan takana jopa. Ja toista hän kutsuu nimellä eskatofobia, joka ilmenee sillä tavalla, että eskatologiaa käsitteleviä asioita vältetään ihan, että halutaan niin kuin torjua ne joka puolelta. Ja tähän ensimmäiseen syyksi Eriksson näkee, että on tällaisia yliinnokkaita ihmisiä, jotka haluaa popularisoida tämän asian ja löytää se tulkinta kaikkiin meidän ajan tapahtumiin jonkun raamatun jakeen perusteella. Mutta mun mielestä meidän pitäisi pysyä siinä oikeastaan kultaisella keskitiellä tässä, että ei nähdä eskatologiaa joka paikassa, mutta ei myöskään torjuta näitä asioita. Että joku on halunnut demytologisoida raamattua niin, että sieltä poistetaan kaikki ihmeisiin viittaava esimerkiksi, ja halutaan se niin kuin inhimillistää, että kaikkien asioiden takana on joku inhimillinen selitys, mutta mehän tiedetään, että Jumala on yli-inhimillinen olento ja hän tekee ihmeitä tänä päivänä myöskin. Toisaalta kun mainitsit tuon eskatofobian, niin se ajatuksena varmaan liittyy jonkunlaiseen pelkoon tai tällaiseen. No, katsoja varmaan kiinnostaa tällainen kysymys, että tarvitseeko kristityn olla peloissaan, kun puhutaan lopunajosta? Raamatussa sanotaan, että kun te näette näiden asioiden tapahtuvan, niin nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksenne hetki on lähellä. Jumala on halunnut jo etukäteen ilmoittaa meille, mitä tuleman pitää, siitä syystä, että me pystytään varautumaan ja valmistautumaan näihin asioihin. Eli uskovina meillä ei ole mitään pelättävää, päinvastoin. Me tiedetään, että meidän vapautus on lähellä ja meille koittaa todella ihanat ja onnelliset ajat. No, ajatellen eskatologiaa vielä, niin siihen liittyy, mainittiinkin
aikaisemmin tämä apokalyptinen kirjallisuus, niin mitä tarkoittaa apokalyptinen kirjallisuus ja sen tulkinta? Me tulemme olemaan tekemässä tämän kirjallisuuden lajin kanssa. Joo, apokalyptinen tarkoittaa tämmöistä niin kuin kätkettyä, salattua. Ja Raamatussahan on esimerkiksi Danielin kirjassa, Jumala Danielille sanoi, että nämä kirjoitukset pysyvät ikään kuin suljettuna lopun aikaan asti, mutta niitä tutkitaan, monet tutkii ja ymmärrys lisääntyy ja niitä tullaan sitten avaamaan viimeisinä aikoina. Eli apokalyptisessa kirjallisuudessa nimenomaan on paljon sellaista symboliikkaa ja näkyjä ja unia. Siellä on jopa kätkettyjä merkityksiä ja ilman selkeää käsitystä siitä, miten näitä kutakin tulee tulkita, niin me voidaan ajautua kyllä sellaisen opilliseen eksymykseen itse. Ja siitä syystä Raamatun tulkintamenetelmien tunteminen on hyvin tärkeää, että pysytään oikeilla raiteilla, ettei me turvauduta omaan mielikuvitukseen tai aleta kehittelemään semmoisia tulkintoja, jotka ei ole kuitenkaan Jumalan sanan mukaisia. Niin, jos ajatellaan tästä tämmöisestä apokalyptiikasta, otetaanpa sieltä ilmestyskirjasta yksi esimerkki, luvusta 6 ja 8. Siellä on kirjoitettu näin, että ja minä näin ja katso hallava hevonen ja sen selässä istuvan nimi on kuolema. Ja tuonella seurasi hänen mukanaan ja heidän valtaansa annettiin 4/4 maata. Annettiin valta tappaa miekalla ja nälällä ja rutolla ja maan petojen kautta. Joo. Varsin hurjaa tekstiä. Kyllä. Mitenkä tästä voi astua, tai millaisia askelia olisi hyvä Raamatun tulkitsijan ottaa näiden Raamatun tulkinnan periaatteiden näkökulmasta? Joo. Ilmestyskirjan lopussa sanotaan, että kun me luetaan Raamattua, niin meidän ei saisi sinne lisätä mitään, mutta ei myöskään pitäisi ottaa pois mitään. Ja tätä kohtaa ovat monet tulkinneet näin, että kun tässä puhutaan siitä, että 1/4 maasta annetaan kuolema ja tuonelan valtaan, jotka on tulkinnut näin, että 4/4 maailman ihmistä kuolee tässä yhteydessä. Mutta sanotaanko tässä tekstissä niin? Siellä... Niin, luetaanpa uudelleen tarkalleen. Siinä sanotaan näin, että sen selässä istuvan nimi on kuolema ja tuonella seurasi hänen mukanaan ja heidän valtaansa annettiin 4/4 maata. Joo. Annettiin valta tappaa miekalla ja nälällä ja rutolla ja maanpetojen kautta. Joo. Tässä tekstissä ei todellisuudessa kerrota 4/4 surmaamisesta, vaan sanotaan, että 4/4 maasta annetaan näiden valtaan. Heillä on siis valta tuolla tietyllä alueella, jota ei tarkemmin ole myöskään määritelty. Moni haluaisi tehdä määritelmä, missä päin maailmaa tämä sijaitsee. Ja halutaan niin kuin nähdä näin, että se on ihan totaalinen kuolema sitten tällä alueella ihmisille. Joku tässä sanoo näin, että kun puhutaan tämmöisistä luvuista lopun aikaa koskevissa ennustuksissa, niin ne ovat vain tällaisia symbolisia lukuja, ne ei ole todellisia lukuja. Esimerkiksi jos Raamatussa sanotaan, että Jumala sinetöi 144 000 israelilaista 12 sukukunnasta yhteensä, niin jotkut on sitä mieltä, että se on vain kuvaus siitä suunnattoman suuresta luvusta, että juutalaiset eivät osanneet laskea tuohon aikaan tällaisia näin suuria lukuja, ja se on vain symboliikkaa nämä luvut, mutta täytyy ymmärtää, että milloin Raamattu käyttää symboleja ja milloin on kyse todellisesta luvusta, joka me voidaan uskoa. No oikeastaan tähän liittyen niin yksi tällainen kristityn kompastuskivi saattaa olla, jonka me teemme hyvin nopeasti, kun luemme Raamatun tekstiä. Lähdemme tulkitsemaan allegorisesti. Joo. Mitä se tarkoittaa ja milloin on soveliasta tulkita näin ja milloin ei ole. Joo. Itse tiedän sen, kun Raamattua opiskelin ja Raamattukoulussa, että allegorinen tulkinta on äärimmäisen vaarallinen ja pitää käyttää äärimmäisen harvoin. Niin. Joo. Allegori on tällainen symbolinen kuvaustapa, jossa se alkuperäinen käsite korvataan toisella. Eli halutaan nähdä näitä symboleja joka paikassa. Jos Raamattu puhuu kirjaimellisesta asiasta, niin jotkut tulkitsee sen, että tässä on kyse vain jostain symbolista. Vähän tämä numerosarja asia tai numerojen tulkinta on ihan sama, että halutaan nähdä, että vaikka siellä sanotaan vaikka 144 000, niin todellisuudessa tarkoitetaan vaikkapa miljoonaa.
Eli halutaan löytää niitä symboleja joka paikassa. Niin, oikeastaan kun ajatellaan sitä Raamatun tulkintaa, sitten teemme hieman yhteenvetoa tässä vielä tämän ensimmäisen osuuden lopuksi, niin niitä tulkinnan kompastuskiviä ajatellen, niin tiedämme, että niitä on ainakin 6 tyyppisiä, niin mainitse Jyrki vielä, millaisia kompastuskiviä, mihinkä me voimme sortua, niin missä tulee olla tarkkana? No oikeastaan mä voisin vähän näitä käydä läpi minkälaisia kompastuksia voi tapahtua. Eli ensimmäinen vaara on se, että me nähdään kaikki eskatologinen aineisto yksinomaan symbolisina. Eli ajatellaan näin, että siellä mikään ei ole kirjaimellista varmaa. Toinen vaara on se, että me hengellistetään kaikki. Eli etsitään sieltä sellaista hengellisempää tai sellaista kätkettyä merkitystä tekstissä, jossa ei sitä välttämättä ole ollenkaan olemassa. Eli päädytään siihen, että kaikki aineisto tulkitaan joko vertauskuvallisesti tai sitten allegorisesti. Ja kolmas vaara oikeastaan on se, että me nähdään tai langetaan oikeastaan semmoiseen ongelmaan, että selitetään kaikki tekstin sisältämät vertaukset ja rinnastukset taas kirjaimellisesti, eli tällainen päinvastainen ongelma. Eli jos tekstissä on vertauksia, niin ajatellaan, että nämä on kirjaimellisia. Silloin on esimerkiksi monia kohtia Raamatussa, jossa sanotaan selvästi, että tämä on vertaus, tämä paikka. 4. ongelma-alue on se, että pyritään poistamaan tekstistä kaikki yliluonnollinen aines, mitä se on sisältänyt. Eli tätä kutsutaan akkomodaatio, eli mukauttamisteoroiksi. No 5. vaara on se, että nähdään omasta viitekehyksestä käsin, mistä me tuossa ennemmin puhuttiin. Eli tulkitaan kaikki niin kuin siitä mun omasta taustasta ja omasta viitekehyksestä käsin. Ja 6. sellainen ehkä yleisin vaara, johon on sorruttu, on sen tutkittavan tekstin kontekstin, eli sen asiayhteyden huomiotta jättäminen. Eli luetaan esimerkiksi yhtä jaetta tai osaa yhdestä jakeesta, eikä nähdä sitä kokonaisuutta, mistä siellä kerrotaan. Esimerkiksi kun Raamatussa Paavali puhuu Timoteukselle, älä ole liian kerkeä laskemaan käsiäsi kenenkään päälle, äläkä osallistu muiden synteihin, niin on keksitty ympärille tarina, jonka mukaan siunaaja, joka menee siunaamaan alttarille esimerkiksi ihmistä, hän voi varomattomuudessaan mennä siunaamaan henkilöä, jolla onkin jotain raskaita syntejä elämässä, tai hän voi olla jopa henkivalloissa oleva ihminen. Ja nämä synnit ja henget voi tulla tämän siunaajaparan päälle tässä tapauksessa. Raamattuhan ei tässä puhu tällaista, vaan siellä pyritään olemaan huolellinen siinä, kun valitaan seurakuntaa johtajia ja ollaan asettamassa heitä virkaan kätten päälle panemisen kautta. Jyrki, meillä on ensimmäinen osa alkaa olla päätöksessään. Tässä vaiheessa voimme varmasti todeta katsojille, että näillä periaatteilla, mitä nyt olemme kuulleet tässä, niin siirrymme toiseen osaan sitten, joka tulee olemaan aihe Lähi-idän valloittajista, eikö näin? Kyllä. Me siirrymme tästä eteenpäin.